Leipominen mielletään tosi usein vaikeaksi, siksi onkin ihanaa näyttää tänään teille superihana ja helppo sitruunaruuturesepti. Mä käytän tähän pohjaan kondensoitua maitoa, eli tiivistettyä maitoa, joka on itse asiassa yksi mun suurimpia henkilökohtaisia herkkuja. Tänne yhdistetään ekaksi voisula. Mulla on tää sitruunamehua. Mä sekoitan nää hyvin yhteen. Lisätään tänne vielä 3 munaa ja sit sitruunakuorta. Kulhossa on vehnäjauhoja. Mä kaadan mukaan vielä fariinisokeria, ihan taloussokeria, vaniliinisokeria ja vähän leivinjauhetta. Sekoitetaan kuivat aineet ekana keskenään ja sen jälkeen 2 laitetaan yhteen ja sekoitetaan hyvin. Leivinpaperi rutataan oikein hyvin. Laitan sen tänne vuuan pohjalle. Komeus kaadetaan päälle 175 astetta ja noin 1,5 tuntia. Ah, täällä tuoksuu kevät. Tomusokeria vielä pintaan ja ihan ohuita sitruunaviipaleita. Täydellistä. Moikka!